No niin, tervetuloa uuteen jaksoon. Vittu, mä haluan nähdä vittu miltä toi näyttää niissä vittu. Mulla on taas nälkä. Se on nuotio. Joka jakso sama paita vittu tää. Merikä vittu löi täältä meidän Sama toisen. paita vittu, kaikki samanlaista vittu. No sun vaihtaa paita joka vittu video. Aina kun sä oot vittu yhden päivän pelannut, niin vaihdat vittu paita. Se on vittu vaatekaappi, 18 paitaa vedetty yhden tenniltä. Mites me nyt niinku, mitä meidän pitää tehdä? Tehdään nuotio. Miksi? Oh shit, tässä muuten. Joo hei. Tarvii Joo siva. Jousi. Vittuja. Mä en tiedä mitä, mä saan sille, ei muuta, mä saan vittun paikan tuon meidän kämppää. Tässä on muuten huutomerkkiä täällä mun korjaustyökalu, lehtisuoja, liivi, rakennettu juospyssy. Jouskarihan se pitäisi tehdä vittu. Mä katson mitä piirilevyllä pystyy tehdä vittu ihan vittu. Ai niin, keihäs. Miksi me ollaan tehty keihästä vittu? Koska kirves on sigma. Mitä keihää se tarvii? No, ei paljon paskaakaan. Peippi ja puukko. Mites tää oli? Jouskari. 2 keppiä, naru ja tommonen. 2 keppiä. Vittu mä otin kepin käteen, mä olen tyhmä. Voi saatana tunari. Mä tein keihästykseen tarkoitus. Pitäisikö me tehdä valon lähde nyt, jotta me voitais mennä sinne? Toi on ihan hyvä toi. Ei, eikö se syty niinku suoraan? No joka tapauksessa mulla nyt on se yksi vitun liina. Joten me saadaan vähän valoa. Muita nyt hörppää vähän tässä. Mitä vähän mä nälättää. Teit sä sit vitun nuotio? Ei, mutta siellä on niitä örkkejä. Pitäisikö käydä toi toinen huutomerkki? Mennään keiviin. No mennään keiviin. Koska jossain keivissä on se vitun lapio, jos on ihan en väärin. Olet sairas. Sä oot ihan sikki jätkä vittu. Mä tarvitsen ravintoa vittu. Siis mitä se niinku on? Mä Eikö se toinen jäbä ollut se, että roikkuu tossa siellä niin? Fuck you me. Mut yksi on ainakin se, okei, mitä me saadaan se vitun. Okei, tohon. Noniin, mun vikat vitun keppuset meni siihen. Mun tarvii safk. Joo, mennään ainakin tohon lähikaveessa käymään. Joo. Mä varmaan vittu mä söin taas vittu. Sä palat. Te olette liekeissä. Mä söin taas, vittu mä olen homo. 2 biiffiä. Ota tai jätä. Onko se enempää ei vittu. Missä mä saan sua? Vittu Kelvin lähtönä. Vittun Kelvin seisoo. No Kelvin olisi liekeis. Vittu sä oot tyhmä Kelvin, puri vittu liekin päältä. Onks Kelvin liekeissä? Mut se on niin tyhmä jätkä, et se ansaitsee ehkä kuolla. Kelvin. Sä oot sen verran tyhmä. Mitäs? Niinku lääke. Mä haluan lääkettä. Ota Valtzer. Let's go tonne. Mennään tuohon keiviin, mikä tuossa oli muistaaks. Joo. No sehän ei oo tossa kartalla muuten. Mennäs käppäille. Tossa on joku keivi kartalla. Mennään joo. Ei käppäille, se on liian kaukana. Tupa tänne. Mä olen vittu nopeammin varmaan kävellen. Tule vaan vittu, sä oot kuinka tuot tänne. Mä en näe muuten tässä kartalla sitä. Tää vähän isottaa sitä. Mä säädän, kun sä pystyt säädää vissiin. Aa. Mä en tiedä pystytkö. Ei. Pystyt. Säädäpä. Nähdään se vittu tuon. Vittu Minkä? iso. Missä? Toi keivi. No kun en mä näe sitä. Ohjaa mut sinne. Okei, nyt suoraan eteenpäin. Joo. Vähän helpommin sanottu kuin tehty. Vittu sä oot oikeesti fake. Niin mähän en pysty ohjeistamaan, koska mähän en vittu näe nyt täältä takaa yhtään mitään. Ootapa hetki. Siirryn etskapeen. Joo. Sä niinku menit sinne silleen, että vittu tää on hyvä idea. Sä oot tyhmä äijä. Sun pitää kiertää tuolta. En mä mitään kierrä, kun mä nyt ihan oikeesti teen tälleen näin. Et sä vittu sen yli pääse, saatanoin ukko ylijumala. Totta kai mä pääsen. Ylilauta. Mä oon vittu spear goblin. Tää saa nyt olla tässä. Ei. Saatana.
Se ei saa aurinkoa siinä, kun se on sivuttaa. Aurinko. Onko se ruskettua vai? Mä en ymmärrä, miksi porukka... Okei, en halua yleistää, mutta aika paljon naispuolisia henkilöitä, jotka haluavat ruskettaa. Menee niinku istuu aurinkoa 6 tunniksi. Mm. Miksi? En mä tiedä, mäkin haluan. Haluatko oikeasti? Meni, ui vittu, täällä on kaikkea kivaa. Me ala. Pressun. Saatana. Mitä? Eikö nuo batsit tullut sulle? Mitkä batsit? No vittu, batsit hyppäs mun naamalle. Ei hypännyt batsia naamalle. Kohta sieltä varmaan tulee. No nyt tuli batsit naamalle. Mut siinä tuli ihan vitusti kaikkea. Näissä. Eh. Siitä laatikosta. Siis totta kai. Okei, no mä teen nyt sen vitun... Mikäs tää on? Olet sairas. Tyhmä. Enemmänkin. Okei, parissa pystytään taskulampun. Mitä vittu ton taskulampua tarvii muuta? Mikä tuo toinen juttu tuossa on? Miten sä näet Mä en taskulampua? Ah, no se on se taskulamppu. Vitun tyhmä. Vittu hyvä pointti. Mikäs toi on? 9 millisen ammukset. Mitäs mä etinkään? Mitäs vodkapullosta? Ennen siitä saa pelkästään molotovia. Nyt siinä saa tulihiili kuitunuoli. Anteeksi, mitä vittua? Mä unohdin mitä. Mulla meni niin paljon muuta. Tuli soitu. Yes, kun mä tehdään sen. Eikö tää on joku ihan immortal vittu? Oota, missäs mulla on pääkalu, mitä tehdä tommonen nuija? Oot sä ready to fuck? Ei, kun mä haluan nyt nuijan. Missä on pääkallo? Sä olet sellainen. Missä on pääkallo? Ihan oikeesti. Missä on pääkallo? Ai niin vittu, onkohan mulla edes tilaa tällä videolle, koska mulla on 96% käytetty tilaa. En tiedä. Joo, Mä en hukka. sepä on ihan vitu kiva sitten. Niin paljon enää. Paljon sulla on tilaa? Kyllä mulla ei enää varmaan melkein yhtään. Ei vaan paljon sulla oli yhteensä. En mä muista. Voi vittu, sä oot kyllä yksi saatana tietokonenero. Voi vittu, mä löin, mä olin 1 HP. Mitä vittua? Mitä sun En mä painaa? näe sua. Albert Einstein, mä vittu mä leikkaan sun pään irti kohti ja vittu pelaan jalkapalloa sillä, jos et lopeta. Mulla on keppejä. Joo, no ei oo mullakaan enää. No mennään eteenpäin sitten. Mennään sit, mä löin köyden, mä voin hirttää itteni kohta. Tai sinut. Nyt mennään. Minä kave. Oota hetki. Mä olen jo täällä. Mä katson tätä nuijaa, tässä on ihan hyvät damaget. Vittu, tää on ihan aika kova tää damma. Joo. Täällä ei vittu tarvisi valoa. Mitä? Joten en vielä syty tulee sitä. Voi Täällä helvetti. on Ai niin, valon lähellä. nähdä, täällä on nyt flareja meillä. Äijä, Flareja. täällä on ihan vitusti kaikkea. Täällä on Rolexeja ja vittu liinoja. Äijä. Ja rolle. Oh shit bro. Äijä, täällä on ihan vitusti kaikkea. Juu, kivaa. morjesta pöytään. Täältä tullaan. Onko enää kaikki joutaa vitun kasiot? Mä otan nyt sen vitun jutun käteen. No nyt sit liinaasta tuli vittu enemmän. Oota, älä vielä. Mä heitän flaren tonne. Mä sytyin jo. Etkä. Se on myöhäistä. Haastapa vittu. Mun mielestä oli vittu immortal tai sammu ikinä, jos se väärin muista. Tai se hyppää veteen. Täällä on ihan vitusti kääpallo eli pääkallo. Hirttököysi. Me mennään vaan alas. Oota, Ei siinä... onks se lörkkejä? En mä näe, tuossa mulla on punainen arkku, sen on vaan kiinnostaa tuo sanainen arkku. Mä ainakaan näe hevon vittuunkaan. Tää on tyhjä, oot sä käynyt tässä? Se on lähtynyt tonne alas näköjään. Mä tarvitsen kyllä sen vitun... Taskari on se vittu tärkein asia mitä tässä. Juu. Tässä, kato kun mä en näe hevon vittuunkaan nyt tässä. Onhan tossa joku. Missä? Hyi saatana. Se on aika nopea. Ot- Joo, nähdään jatseis. Morjesta ei. pöytään. Tule. Hyi, tää on ihan, siis hyi helvetti. No vittu, tule. Se on aika nopea örkki, sä delat sille. Eikö se vaan täppää? Mitä vittu minä tietää? Ei sitä tiedä, jos ei selviä. Noniin. Mä oon valon kantaja. Tuolla vasemmalla on aika hyvän näköistä, siellä on loottia. Niin on mennä aika täältä. Oho. Se on sun takana. Saatana! Hyi vittu mä säikähin. Joo mä kuolin. Oh shit! Se löi mua ykkösen. Mun perseen reijässä on joku mörkki.
Kuolin. Etkä kuollut. Et. Kuolitteko? Kuolin. Ettekä kuole. Äijä. Mä Mayday. lupaan kiven ja kannoksen, että mä säikähin juuri ihan helvetin paljon. Mayday, mayday. Piipaa, Mulla ei oo HP:tä, mä en pääse sinne. Mä heitän Fladeen sinne. Mä en vittu sytyttänyt sitä, mä heitin sen muuten vaan. Hei, repasin. Ja mä delasin lopullisesti. Joo. Hei, täällä on villageri. Ne äsken otti mut tänne vitun luolaan. Sä et ole tosissasi. Mä olen jossain vitun slimin sisällä. Mä olen slimin sisällä. Te ette ole tosissanne tällä hetkellä. Tämä on aito. Mut arvo mitä? No. Mä oon ehkä full HP. Hei, Väki on. nyt lähdetään vittuun täältä. Täällä on näitä mörssäreitä. Mulle ei ole vittu mitään tietoa missä olen. Ei jumalauta. Mikä tää on? Samu! No? Samu! Kerro. Täällä on ihan vitun iso paska. Mikä? Mulla on housuissa. Samu! Mä en kuollakseni en tiedä mikä vittu toi on. Mikä mä en tiedä missä mä olen. Samu! Toi on jotain vitun suurta. Vittu. Ei ihan oikeesti vittu. Mä en kuullut. Mitä mä saan syytettyä tuon vitun flare? Hei, mä näen sut. Ei, kun toi on joku vitu alieni. Tästä ei tuu hevon vittuukaan nyt. Jos tuo jätkä tulee kohta. Mä olen vittu. Hei! Mä tulen. Oot sä tulossa? Hyi vittu mä päikähin. Näet sä tää Flaren täällä? Hei, mä näen sun nimeä. Vittu, tää tulee sammakkomies. Nähdään jatseis. Onpas joku? Oh. Se on vittu tuoli. Mä sain muistiinpanon, vedä mä luen tän nopea. Joo, joku tuli vittu. Se tuli, mulla on vittu paperi kädessä Samu. Mä oon paperitee. Joo, joku finissas. Mä kuulin uudelleen. Oi vitun Helppaa. vittu. Tuu helppaa. Mä en tiedä hevon vittuukaan siellä ihan oikeesti. Juu. No en minäkään, mutta täällä mä nyt kuitenkin vittu olen. Jos mä nyt löydän itselleni HP:tä. No en ole vittu. Sitä lääkkeet eivät ole vissiin tässä pelissä läsnä. Hei, mulla näköy yksi lääke. Joo, mä synnyn uudelleen taas jälleen. Siellä on joku ihan vittu järkyttävä mörssäri, niinku ihan vittu siis sellainen vitun megalodon saatana. Megalodon maalla. Mä oon taas vittu slimin sisällä. Mä en tiedä mitä nää tekee tää mun ympärille. Täällä mä taas oon. Mä heitän sulle valogranaatin. Joo, tuolla on noit örkkejä vitusti tuolla. Sä et pääse pois sieltä. Siis Samu, jos sä vittu näkisit mitä täällä on. Okei, mä tulin ihan vitun kovaa sinne, okei? Joo. Tuu vastaamaan. En vittu varmasti. Mä juoksen, en pysähdy. Sulla pitää olla ihan hyvin kuntoa. Tässä on 2 örkkiä tossa sun alapuolella. Juu, mulla on kyllä vitusti kuntoa. Okei. Niinpä näyttää perkele homo. Okei. Nyt loppuu se vitun hoinpitodon jätkät. Jätkät vittu ihan oikeesti mä en pellelee tekaa. Samu, vittu mä en päässyt ylös. Samu, oho. Sä pääsit. Onks sun kamat kaikki? On mulla omat kamat, ne ei mulla mitään ylimääräistä. Kun mä en Nyt ehtinyt vittuun täältä. Oota. Tää oli vitun paskapaikka. Mennään sinne kolmannelle jutulle. Joo. Eli ei sinne vitun haudalle, mihin me luultavasti kohta mennään vahingossa. Okei. Onks 20 minsaa liian lyhyt video vai? Siis let's play vai onks pitäisikö olla 40? Onko paljon se 40 kyllä? Mutta ihan vittu miten vaan, koska luultavasti jos mä laitan videon, niin video kataa 2 minuuttia. Se on vittu siellä sama, onko se vittu puoli tuntia, vittu 3 vuotta vai... niin meidän kaarahan on vittu tuolla, kun sä ajoit sinne vitun... hypäreeseen. Ei syytteleviä sormia. Kyllä niitä nyt vittu vähän löytyy, koska ihan syystä. Petro. Meidän beissihän on tossa noin. Niin sä haluaisit ottaa auton tälle vitun matkalle. Mitä mä en nyt vittu ihan käsitä. Jos mä vaan on niin vitun kova jätkä. Anna mä hoidan tää. Mä hyppään vittu. Älä nyt. No kun Vielä tää vähän kelluu auto tää vittu vitun auto. Niin. Mä
Hyppään kyytiin. Hyppään kyytiin, raidataan nyt. Mut ei me vittu, meidän pitää joku lyödä se tosta yli. Sit mennään. Sit mennään vittu, sä lähit tonne vitun järvelle. Mut täällä on matalikkoa. Mutta oot ihan uskomaton jätkä. Okei, kumpaan nois me ollaan käyty? Se pidempi. Se on lähellä. No sit. Noniin. Älä please aja näitä tänne, okei? Pakitan. Juu, älä enempää vittu pakita, olet kohta vittu takaisin siellä mistä tulimme. Noniin. Mä hoppaan ineen. Noniin, elikkä Mä onks olen toinen? vittu mä olen takakontissa nyt. Se on tuo lähellä oleva. Eli kumpi? Lähellä oleva. Joo. Vittu, mitä sä... Vittu, tule nyt. Joo, ei, älä vittu oota, en mä saa mä juoksen vaan nopeammin. Antako mä? Vittu. Siis tää on ihan paska tää laite, saat. Vittu, varsinkin kun se on todella sellainen hinttarin käsi. Mä vittu legit juoksen. Kuka vittu toi nää vitun laudat tänne? Vittu Kelvin. Kelvinin. On Kevin. Yksin kotona. Siis tiedätkö kun sä editoit video, niin sä niinku kuulet ja näet uusia. Sä jätit sä vitun auton sinne? Tuttuinpa. Niin sä kuulet ja näet asioita, mitä sä et niinku kuullut tai ajatellut sen tarkemmin, mitä joku toinen on sanonut siinä videolla. Sä oot editoijasta tajuut, että vittu, että jätkä heitti oikeesti hyvän jutun. Mä ehkä kylläkin Yleensä Mulla on. Tästä ei tullut kyllä mitään hyvää tässä, kun mä ajelen näitä puita pitkin täällä. Tässä ei ole mitään kontenttia YouTubeen. Mitä katsottavaa tässä on, kun mä vittu ajan näitä vitun puita päin? Mä juoksen vittu. No niin, sä voit editoida ne vittu. Siis tajut sä, että mä juoksen nopeammin, kun sä vittu ajat autolla. Tajutko minkälainen miinusaura se on? Olet kävelevä miinusaura. Olisiko jossain kohtiin toinen peli? Katsotaan. Minun kuntoni loppui. Minua alkaa vähän väsyttää. Hei, täällä on nyt ördemördejä. Okei, tää on varmaan se vitu, missä äijät on siinä hirrittököydessä. Petro. Jees. Joo, ne on täällä. Mä vittu leikit tuli juosta vittu nopeammin. Jees, joo, ne on täällä. Otapa hetki pienenä. Pari patukkaa. Patukkaa tarjolla. Sitten vitsi, joo, mä en tiedä itse asiassa. Oh shit, mikä tossa oli? Joku juippi on mun perseessä. No niin, miten vittu me tiputetaan toi jätkä? Mä en tiedä. Mä ammun sitä. Täällä ollaan. Myös mä heitän keihäksen siihen, että se menee se naru vittu katki. Joo, mut se mun keihäs jäi vittu sinne. Hää. Mun keihäs jäi vittu sinne. Onks siellä mitään mielenkiintoista? No, siellä on taskulamppu, se on ihan mielenkiintoinen. Onks se fikkari? Hyvinkin. Minä tulen alas nyt tämän auton kanssa. Hei! No. Tuolla on jotain, tuolla on jotain. Me voi lähteä vittu keiveen. Mä en ottanut fall damagea vittu, en ota ollenkaan. Jätkä! No. Vittu mä tarvitaan vittu, mun köysi on tuolla vitun narun päässä. No ei se mitään. Juttaa vaan ihan vittu. Kyllä me lähdetään keiveen. Miten tää flashlightin saa pois päältä? Tuossa on lähellekin kaveri. Tee. Vittu se on myös pustotalkki vittu teestä. Hei! Mä haluan nähdä mikä toi on. Tuu katsomaan. Paska tuossa äänenlaatu, tuossa äänenlaatu.
Miten mä saatan pois? Niin toi vitun punainen paska. Niin, käydä chiikassa. Tää auton kapereeseen. Mikä? On vittu haihtuva. Täällähän on... Mun stammi, mä melkein kuolin. Tässä on joku Flarenkaa. Täällä soi, Mitä sä haluat? tarvii apua. Täällä on iso kirves, täällä on iso kirves. Samu, mä olen vittu jumissa. Ei se mitään hätää. Se delas. Se kuoli Samu. Who is Mä menin Jack vahingossa Paul? lääkkeet naamariin. This one didn't have any frame. Ui vittu, se on nykyaikainen kirväys. Yksi esapsi tosta. Täällä on medareet. Joku 2 miljoonaa. Aurinko vitun paneeli. Onko mä tarvin? Mä söin vahingossa yhden, mikä oli ihan turha. Se on vitun jees. Tuossa äijä tuollaisessa vitun kaljakellunnassa taas. Tässä on joku jyppi. Mä vedän nyt nopeen lääkepilssi. Mulla on yksi vitun lääkepilssi. Missä sanoit, että ihan vitusti? Niin, täällä oli joku miljoona. Missä muka? No, tossa oli. Grenade. Ei oo vieläkään vittu, en ole vieläkään nähnyt yhtään. Tossa on yksi lääke. Vittu, näin yhden vitun lääkkeen. Otin just aurinkopaneelin tosta noin. Ja Niin chillisti. mäkin. Se vaan lepäs siinä. Otin Lepäs kattilan rauhassa. vittu. Otin vittu kattilan. Siis eihän Tää täällä kuulostaa jotain oikeesti- paikalta. Tiedätkö kattila? Kattila. Onko semmonen paikka olemassa? Kattila. Vittu, kiva, että sä vittu oikein vielä tolleen tavutit sen. Siis eihän täällä, siis oliks tää 2 lääkettä? Se on aika hyvin. Niin, mutta oliko vittu 2 lääkettä? En tiedä, mutta meillä on taskulamppu ja mörssäriase. Me mennään nyt tonne taakse olevaan caveen, koska nyt me vittu pistää niinku mä oon full HP. Siis se missä me oltiin just vaan. Ei vaan toi toinen. Tossa vieressä. Se on, ei oo sama. Se on toisella puolella vittu. Ota kyllä vittu auto. Missä Kyllä. vittu se auto on? Se ylhäällä vittu. Tää on täällä. Mä menin vittu tänne alas, mä olen idiootten. Idioot. Ei oo kyllä jäljellä pilattu. Jäljellä pilattu. Aika kauan tää mun webbikamera kestänyt. Tää on toi Panasonicin SD453 tossa noin. Joo, itellä on se Logitech webcami. Joo. Hei. Annapa reittiohjeita. Okei. No sellainen vitun kova käännös. Se on meidän takanamme. Suoraan. Suoraan takanamme. Samu, kato vittu vähän mihin ajat. Joo. Ei tässä mitään hätää. Mä en ala vittu. Jäät vittu puitteen ja kiven väliin. Osata. Äijä, sä oot ihan vittu, sä oot aito. Heitetään tää vittu yli tästä ihan oikeesti. Se on nyt vittu siinä. Se on... Oh my fucking god, se on... Onks se siinä? Onks tää tässä? Sä oot ihan perseestä. Ei tätä pysty työntää. Mulla on idea. No. Mä vittu räjäytään sen. Ei kun se on... Mä pystyn työntämään sitä. Noniin. On komeasti meni kiven yli vittu. Mä tuun tähän vittu eteen. Mä vittun... Okei. Onko se kaukana? Ei. Vedän. Okei, nyt sellainen... Tällainen oikee viisto. Oikealle. Nyt on kyllä vittu 90 astetta oikealle. Nyt on ihan vitun pää. Vastainen vitun suunta. Nyt se on noin 90 astetta, joo. Vielä. Mä en ihan vittu näe Mennään sitä. hitaasti ja varmasti. Joo, sinne päin juu. Joo, se on vittu vähän vörtimmin. Hitaasti. Varo, sieltä on ihan just ihan vitu iso vesistö. Joo. On heti se vesistön jälkeen se. Se vesistö tulee ihan vittu just nyt.
Joo mä näen sen. No, me ollaan vittu taas se vittu vesistön pohjalla, sit se on silleen... Ei kun tästä pääsee yli, tästä pääsee yli. Jep. Jos antaa vähän työntöä tästä. Mä oisin olla vittu kyyvis. Noniin. Sitten. No vittu varmaan näet sen. En mä näe sitä. Vähän vasemmalla. Ei nyt mä näen sen. En mä näe enää sitä. Äsken mä näin sen. Vittu sä et vittu siitä pääse ymmärtämään nyt vittu. Vittu pimä. Äijä. Ja sit se vittu tähän jäi. Mitä helvettiä? Enää mä näen vähän takatuppasta. Jos mä lähden pois, muuten lähtee liukuu taaksepäin, hyvä. Menes tämäkin. Mitä veikkaat? No ei vittu todella. Et sä pääs siihen asti, se törmää siihen, se on sellainen. Mä juoksen siihen. Katsotaan. Oho. Vittu mä sanon sille 12 Ei se mitään, kyllä mä silti tuun tästä vittu. Vittu tuli tuon mä just ylös, mitä helvettiä. Tässä on boksi. Mennään. Onko? Tää on iso CD-levy. Xboxi. Energiapatukka. Jäljitinen. Paperinen maalitaulo vittu siitä. Vittu Niilo 22. Vittu CD-levy. Hei, mitä vittu tää on? Äijä. No. Mitä vittu tää on? Ota nyt pikkunen ihan pieni. Hyi vittu. Mä olen nyt jossain vittu. Kato mikä toi on. Äijä. Hyi saatana. Siinä on muuten batsit myös. Oh shit, säikähdin muuten. Siis nää svattijäbät. Ai ne on tapettu. No, Täällä on joku Ritsa! Ritsa! Mitä? Ja vittu, ai muun taas vittu käy. Vittu sä oot väkivaltainen homo saatana. Sä aina vittu pahoinpitelet mua. Hei, nyt pitää kerätä kiviä, niin noin örkit pistää nippuun. Me vittu kivi tarvitaan. Ei, mitä? Nyt mennään. Joo, meillä on mennä se vitun taskari. Mikä? Onks sillä joku pikanäppäin? Älä. Sen löysin. Kiitos. Sori, anteeksi. Nyt oli... Nyt... Mulla ei ole vittu lääkettä. Voitko vittu lopettaa minun vitun lyömisen? Ihan oikein, mun puolet HP:sta on Hei. Sä oot ihan vittu... Miksi sä lyöt mua vittu koko ajan ihan oikeesti? Ihan vittu taukoamatta tai vittu lyömisen. Ai, tässä siis, mä koitin antaa sulle lääkettä, mutta ei se pysty antaa vittu. Vittu, sä oot se tuleva isä, joka vittu pahoinpitelee omia lapsia. Tunteisiin saatana väkivaltainen homo. Missäs mun vesipullo on? Mehän lähdetään muuten sukeltaa. Ei ainakaan vittu tästä. Pitäis täällä olla scuba diving. Me hakee ilpasä. Ei sit pääse. Mihinkään. Pääseekö tosta tonne ylös? Miten sinne vittu pääsee? Hei, kato, tässä on tää tämmönen naru. Miksi ei koko vittu sano? Siinä on latanoita. Siitä ei pääse, jos ei ota varmaan. Onks tää on varmaan viimeinen, tää on niinku ulkopuoli varmaan tää. Koita tuo vittu lakana pois tosta. Eiks täällä oikeesti mitään, missä pystyis tuotaan? Miksi kun siinä tarvii varmaan se vitun jutun. Mikähän siihen tarvitsit siinä päästä toiselle puolelle? Joku vittu rautatanko varmaan. Käyköhän siihen vittu aurinkopaneeliin, että laittaa sen siellä liukuutot vittu. Mä pääsin tästä melkein. Mut ei tuohon tarvii tot vitun juttua. Siitä ei kuulu vittu päässä, ymmärrätkö? Siitä ei kuulu vittu päässä. Me tarvitaan tohon sellainen juttu varmaan. Mä streifaan vittu. Tule nyt vittu taaksepäin. Mut oiskohan täällä sitä? Mitä me tarvitaan siihen? Ei kun tuo menee ylöspäin, tää on niinku viimeinen paikka. Tää on nyt ihan vittu, tää on aivan paska paikka. Hausin jäbän repun vittu tässä näin. Totta kai tää vittu on, se varmaan kos lyöt mun vielä kuoliaaksi. Hei, mä muuten pystyn antaa sun reppu varmaan tommoseen medariin. Venää. Pysähy. Siis käytit sä muuten 2 vitun sanity-pilliä vai? Sähän sait niitä. Lyötkö samaa joka vitun kerta? Siis onks sulla vittu lääkettä? Katson. Sulla vittu pitäis olla 2 niitä. Mulla onkin toinen vielä. Mä olin just vittu antamassa sulle saatana, mutta ihan hyvä että. Niin, joo. Vittiinkö sitä vetää? Mulla on puolet. Mulla on vittu puolet. No totta kai. Mä olen vittu nähnyt edes ketään vitun väkivaltaista. Mehän on helikopteri hylyn takaa oleva cave. Otappa nyt pikkunen hetki. Missä täällä on helikopteri?
lumella. Onko se pitkä matka? Ei vittu. No sit mennään. Suoraan eteenpäin. Joo. Ei vittu siitä suoraan eteenpäin, vaan siihen, just sinne. Oot ihan oikeassa. Sä olet, joo, tyhmä jätkä. Niin me tarvitaan aurinkopaneelia muuallekin. Saamme vitun. Sillä varmaan kerätään sähköä. Ai ihan vai vittu. Mä käänsin vittu päätä samaa kun sä kallistut tän auton kanssa. Kallistin päätä. Mut niin niin mut aurinkopaneeli, niin mihin me tarvitaan mihin me sähköä tarvitaan? No, vittu boksia, sähkötarvikkeisiin. Joo, mennä. Sulla on ihan oma reitti. Onks se niinku ihan, onks tää niinku ihan oikea suunta? Juu, ihan suunnilleen ihan hyvä. Se on aika tosi vitu hyvä. No ei nyt enää vittu, nyt mennään kyllä ihan vittu väärään suuntaan. Ei ihan opettelu ajamaan. Sä oot hovikuski. Ihan vittu, näet varmaan sen karttasi. En... Mä näen tuolla helikopterin. Oikealla alakulmalla. No niin vittu. No vittu, sori. Lentokone ja helikopteri vittu sama asia mulla. Tää on tää ylämäki. Tokai tää vittu menee. Tää on nelivetoja vittu. Vääntöä löytyy enemmän kuin saatana. Vittu golfikärry. Siis mä ostan tällaisen. Jos täällä pääsee vittu tollasia kallioita. Mut täällä hylly saattaa löytyä jotain oleellista. Mut siinä on myös siinä takana cave lähellä. Tää on vittu tällä ja vittu. Tää on mahtava tää. Miksi sä näin teit? Mulla on tossa päässyt. Tarvii vittu mennä siihen. Tarviiko? Lähdetään tästä sitten. Vittu mä en jaksa tätä oikeastaan. Vittu golfkärryä jotain niin vittu ihmeellistä. Se on vähän kuin se vittu pulkka. Sä voit niinku hyppää pulkaa vittu 90 asteen luoteen. Noniin, täällä ollaan. No vittu haulin ammuksia. Täällä ei ole mitään. No tossa on ainakin sun nuoli ja kiväärin ammuksia. Vittu kivääri. Mennäänpä sinne keiviin. Täällä on myös tapee, tää on tapee. Missä se keivi on? Vittu, eihän minä... On siihen... Eikö se on tossa jo? Tuolla, joo. Joku on mun takana nyt. Ei joku siinä eessä on. Et sä nähnyt vittu, että eessä otetaan vittu helikopteri saatana. Topa kyytiin. Topa. Mikä siinä on vittu pullo? Ei mä kokeiltiin tossa vittu. Onks se tän vitun mäen toisella puolella? Onko se tämän mäen toisella puolella? Vähän. En minä mutta... Sehän ei haittaa mitään vittu. Kyllä tää ei vetää tämmösen 90 astetta ylöspäin. Ai jos tää menee vittu, niin tää peli jo. Tässä on vittu fysiikan lake. Jos tää menee tän ylös. Niin tää voittaa vittu Nobelin palkinnon tää vittu. Äijä. Ei tässä mitään. Et just 90 asteen kulman vittu golfkärrynkä ylös. On muuten hyvät renkaat vittu. Pitää muuten aika hyvin. Ei suri yhtään. Äijä, mitä vittu se sinne menet? Ei! Äijä vittu on tunkin oikeesti nyrkin kanssa sun perseeseen. Hei, se on tavaraa. Ei, tää oli ihan hyvä. Tää oli ihan hyvä juttu. No, Tää oli aika täydellinen pysähdys muuten. Aivan täydellinen. Avaaja. Mitä vittu siltä? No avataan tölkkiä, kun meillä on noita purnukaita tuolla. Onks tää jäätynyt? No, Täällä örisee jo. Tää. Tää sun vitun luolas on tämmönen bullshit vitun luola. Kuulin äänähdyksiä. Itsekin. Jos tää on uistu. Älä mun lähellä. Joo. Tässä on tämmönen, joo, tässä on reikä. Reikä lattiassa. Vähänkö mennään? Ollut silloin. Ei vitus ollutkaan. Ehkä oli. Mikä täällä örisee, hei? Ihan oikeesti. Saaks täs taskari? Saa. No mä näen vittu eteenpäin. Okei. Mikäs sä oot? Ressandeeli. Hyi vittu. Mikä vittu mörkö täällä on? Tuolla on lätkäkypärä vittu. Tää on vähän jääkiekkoa. Minä. Tässä on jotenkin. Inversion.
Site B, Site A, Inversion, Inversion. Mikä on inversion? Mä en rehellisesti tiedä. Kirjoittaas vittu 2 kuukauden sisään, en tiedä. Hei. Onko se niinku tässä Siis vai oliko jatkusta jonnekin? Oli juuri sanoisin ihan vittu täysin sama. Oliko tää vittu? Mä uskon tähän nyt. Mä en nyt usko tähän hommaan ollenkaan. Pysty näitä Siis tuli jääpaloja hakkaamaan. Jos me sitä vittu granaattia mennä vittu läpi. Ei kyllä siitä pääse, se ois. Okei. Siis mä en usko tähän bullshittiin nyt ollenkaan. Onneksi vittu ajettiin tänne. Tää löydisee kyllä joku. Niin öydin, mutta se on toisella puolella. No, mennään sinne. Niin, mitä mennä ylös? Äiti. Näetkö legit? Mut täällä ylhäällä on vittu takaisinpäin, mistä mennään. Joo, tää on vähän, olet janoinen. Bro, I'm good. Ei mennä tähän telttaan vittu nukkumaan. Se savetin. Komma här. Mitä juo nopeampaa tilaa, mutta varmaan Oh shit, meidän pitää mennä nukkumaan. Paitsi mä onko vasta sen jälkeen. Mä vedän sitä esanssia. Oispa energiaa täällä. Save. Zeta. Nyt nukutaan. Nyt äkkiä nukkumaan. Ihan hyvä. No niin, mä vittu, mulla on niin kauan janoa, että mä kohta vittu mun levikset repeää. Vedin esan tähän Missä heti kokeillaan aamuun, niin? ihan kuin mun oikea Tähän on jäällä. hyvä jättää tää jakso, niin Ketä? Hei hei hei.